Noin. Ja framme pvp.net. Hehe, mä huijasin teitä. Tätä arvoa ei ikinä mitään. Ai. Gua kakke fuck swag. Kakke fuck. Gua kakke fuck. Hitto. Saatte selittää kyllä mitä äsken tapahtui. Mä en nimittäin ainakaan liikkunut minnekään. Mun mielestä se niinku vähän niinku... No niin, loppuun. Poistu mun alta. Tässä on kyllä ennenkin ollut se. Saatiin edes ase. Kolmesta chestistä. Mut nyt mä minin. Ton saaralle. Ministeri kombon saaralle. Paitsi että tää ei kyllä oikein usein kombon. Täällä on. Moi. Right. Au. Toi oli, ei toi kyllä mikään rektaus ollu, ei se sanu. Mä tuli vaan suoraan sen selkeä. Eihän toi ollu reilua edes. Hui juna, muuta tää pistele. Juna. GF. Unohdin sanoa tosta. Eli nyt tiedetään, itch. Real PvP on ihan ok. Riittääkö tehoa vielä tähän tyyppiin tässä aseessa? Ei kyllä riitä, nimittäin se aika kompoilee. Hetkonen! Oletko sä legitti? Mä en tiiä. Vielä tämä. Kauankohan oottakaa, mustaks tulee ruutuna. Mä katson kauan mä oon kuvan. 3:42. Näyttäisi olla. Nonni, tulkaa jo. Älkää jää. LOL Suomi. LOL Suomi. Nyt alko. Mitä mä teen? Tässä ei oo mikään hienommat puut. Mm.
Poop. Hei muuta täältä, mennään hakemaan tänne. Milloinka tää nyt lautaa leitää seru? Niinku rollbackille ja niin. Näin. Tolla lailla. Mulla oli kiva kama. Hei, kämppäri. Leftasin toi keppelistä. Voi. Mä luulin, että se oli elpymisen taikajuoma. Elpyminen. Mun on pakko hakea sut. Eihän se vaan käy, että sä siellä puhuvalet minua. Harke! Kuinka monta nuolta? Täältä loppuu soppa. No niin, nyt meni överiksi. Ah, sä oot lemoni, moi lemoni. Loppu jopa arvit. Sultakin. Ja multa loppuu ainakin sprint. Huhhuh. Pakko pesää. Lol. No lol, vaan sullekin. Joku kyllä aukasi chesti. Joo, mutta tämmönen video kai, että oota mä katson mitä kello on. Ei, mennä vielä yhteen. Yhteen. Äsken oli kyllä kummallinen, kun se sai niinku mut ihan menemään määrään suuntaan logiikkoja. No joo. Mutta Minecraftin logiikka. Miks kaikki muuten havukkuu suojannut? Eikö sä ihan hyvä pelaaja? Olet erittäin hyvä. Kauhee knockback. Hei, tämä mappi. Siellä on hiiltä. Näin.
terveys. GG. Aha, sieltä on muuten pois joku. Lag. Se kuoli. Sä oot vielä siinä. Onko mulla tätä EPR? Tää on nopee niinku aina. Tässä joku kuolee nopeasti tai voittaa nopeasti. Hyvä. Ei. Heitinkö mä niihin sukerkeen? Ei, melkein. Tuohon on taistelutaktiikka, se oli kyllä. GG. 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 Tubeen. Meni. Kanavalle. Et saatais näyttökertoja. Kiitos.